Mintu tekee mieli namia. Niin Mintu tekee mieli namia. Näytä Mintu, näytä miten hyppää. Näytä pyöri, pyöri vähän pyöri. Hieno tyttö, hyvä tyttö. Mintulla on nimpparit. Hyvää nimipäivää Minttu. Hyvää nimpparia Minttu. Meinaatko sä syödä sen suorilta, eikö sä ollenkaan tapa? Eikö sä ollenkaan tapa sitä, etkö? Ihan suoriltaan meinaat syödä vaan. Niinkö? Sano moi. Sano moi, sano. Onpas meillä pimeätä. No, tästä piti tulla siis semmonen video, missä Minttu tappaa Namin. Mutta koska Mintulla oli ilmeisen kova nälkä, hän ei nyt maltanut tappaa yhtään ketään. Joten tästä tuli Mintun ruokailuvideo. Tuliko ruokailuvideo, Minttu? Pitää yrittää ottaa uusi video tuossa jossain vaiheessa. Noi! Mikä siinä se? Kristalle terveisiä. Kristalle terveisiä. Joo. Otetaan uusi video tuossa jossain kohtaa, kun saadaan vähän lisää valoa. No niin. Miksi sanoo hei hei? Hei hei!